No niin, terve. Lähetään heittää pikkuset lenkit. Keetset R:llä. Tällä. Keetset R sähköpyörällä. Jospa se vähän virkistys tuo selkä ja jalka on taas niin kippenä, että en tiedä mistä johtuu. Viikonloppuna tehtiin pojankaan pieniä säätöjä, asetuksia, tehdä muutoksia tuon näytön kautta. Itse ainakin, tai poika kehuu sitä, että nyt kuluuko. Pieniä hieno säätö. Lähdetään heittämään lenkki, niin katsotaan, löydetäänkö sieltä mitään kahottavaa. Traktori tullut takaan. Ah, tulsa siitä ohi. Täällähän on trafiikkia. Siellä on motokin töissä. Mototöissä just jäi tuohon kumpareen taas. Hirmunen on trafiikki heti, kun meikäläinen lähtee ajamaan sähköpyörällä. Pysähtyy naapurin isäntä traktorilla jututtamaan. Sitten tullaan puuautokuski, sekki pysähtyy. Puuta nurin. Jonkun yhtiön maatahan tää on vissi. Niin taas tää tämmönen lenkki nyt tällä kertoo. En tiedä paljon tästä tullaan matkaa, mutta katsotaan kun päästään kotiin. Nättilenki ajella tää on ihan suht hyvässä kunnossa tää metsäautotie ja täälläkin on ollut jotain pieniä hakkuita täällä vasemmalla tästä. Kun tää talvella hakattu, tää on mun mielestä semmoista suota, ettei tää
onko se hiekka harjuva vielä tässä. On se pakosti ollut talvella. Ei tää nyt kyllä rootaa hirveästi olla. Se on nimittäin tuolla takana on pikkunen suolampi. Tällä reitillä on näitä muutamia. Ei tää kyllä kesällä kanna varmasti kun on näitä. Ai, en tiedä. Täällähän on muuten auton romu. Joo, tässä on. Tästä mennään tuo. Koska se 50 metriä, niin siinä on vanha tuo hiekkamonttu. Semmosta hienoa rantahiekkaa. Ei nää ollut käytössä ennen vuosikausiin nää hiekkamontut, mutta siinä on ekana tässä on yksi pikkunen ja sit siellä takana kauempana on toinen. Eli joskus taas täältä ajoo hiekkoakin pois. Ei oo monen kymmenen vuoteen mun mielestä ajanut ennen. Niin tää paikka on semmonen, missä käytiin nuoruusiässä rälleemässä mopoilla. Mopoilla rällettiin. Nyt vettää muuten sähköpyörä. Vähän tehtiin säätöjä. Eihän se ylämäkkeen jaksa sen enempää vettä, mutta tasaisella hieno säätöjä tehtiin. Täälläkin on hakkuita. Nää on jonkun, minkähän yhtiön mä on. Nähdäänhän me tuosta lopusta. Onko siinä? Stora Enso. Stora Enso. Mitäs nyt löydettiin? Mitä löydettiin? Siinä. Korvasieni. Niin on, siinä on. Siinä on. Oh. Niitä ihtiä. No itse asiassa huomattiin jo milloin me käytiin reilu viikko sitten emänän kanssa täällä ajeltiin. Huomattiin nuo korvasien. Siinä ne on vieläkin. Eipä kehton nyt otto mukaan. Kyllä myö niitä joku vuosi kerättiin ja tehtiin jotain niistä. Siis on niin hirmuinen homma käsitellä se ekana. Eikä nyt oikeastaan minusta ainakaan niin kummonen sieni ollut siihen työmäärään nähden. Voit monen kertaa keitelle ja silloin vielä keitettiin tuossa terassille, kannettiin yläkerrasta vanha tuo pikkunen sähköhella ja siinä keitettiin. Taitaa niistä sitä myrkkyvää irrota keittäessäkin höyryä.
Näkyy täällä päin Savova ainakin olevan kaiken näköisessä myyntiryhmissä myynnissä tällä hetkellä niin paljon korvasieniä, eikä nuo välittäjätkään niistä maksa ihan mitättömän hinnan kilolle tuoreista siivotuista korvasienistä. Ei ole kyllä kannattavaa bisnes ainakaan autolla lähteä ajelemaan ja ehtimään. Täälläkin on ollut hakkuita. Jossain vaiheessa. Siellä. Löydettiin muuten mehiläiset pesät. Mehiläisiä eikös ne oo mistä hunajo tullu? On kuhina. Lähä tähän karkuun, ettei saa kimppu. Samaa raktoriahan se pyyhkäs siinä, mikä oli silloin alkumatkasta ihan eri paikassa. Ja ne pyörii keväällä nyt. Siellä on kiivaimmat kevättyöajat. Alaako niin myöhään täälläkin ne? Tässä on vasemmalla tää yksi männikkö, mikä pitäisi käydä kiertelemässä ja katsoa, onko siellä niitä huonoja puita, mitä joutuisi pois. Polttopuus. Ainakin, niin no tässä on suoraan tää. Näkyykö se, onko mä erään? Siinä on... Missä se on? Tuossa jossain. Joo, yksi aika iso mänty, mutta se on ihan suoraan tänne tielle päin. Ei sitä uskolla käydä. Se nojoo vielä tuohon toiseen mennä. Tässä on joku pysäyttämässä liikenne siksi ajaksi, ennen kuin tuota rupeaa häältämään tuosta. Se olisi kyllä iso mennä. Se on melkein 45 asteen kulumassa siinä. Ei sitä uskolla käydä kaatamaan, se ei ole ketään tässä tiellä vahdossa. Mun mielestä tässä oli muitakin tässä männikössä. Mulla näkyy ainakin joku kuivanut. Pitää meidän joku päivä ottaa tuo valaametti alle ja lähdetään kahtelemaan. Mulla on yksi kuivanut. Pitää ne käydä sieltä. Tuolla me on ajellut aikaisemminkin tuossa männikössä, se on ihan hyvin pystyy ajamaan nätti maasta. Tässä on tämä meidän pahamaineeseen suon liitty. Siellä voisikohan vähän kuivahtaa, niin käydä vähän matkaa valaametilla kahtamassa. Tuolla taisi olla jossain yksi tuo kaatunut puu. Aika iso mänty, sen voisi käydä kahtoa, oliko se vielä hyvää kuntoa. Polttopuuks. Tässä on tää hirmunen mäki meillä nyt seuraa. Tää se on isoin mäki. Päästäänkö ylös?
kyllä sitä saa sähköpyörälläkin tällä ainakin ihan pienen vaihteen latto, että ilmaisiksi vie ylös. Kyllä se sanoo poikakin, vaikka se on paljon kevyempi. Että kyllä häki sai polkettamaan. Ei se jaksanut vettä. Ei se ole se 2,5 vatiin, kun se on se moottori. Näkyykin jo tutun näköinen talo. Tästä kävi eilen. Kahtelin iltapäivällä tuolta terassilta. Kissa istuu tässä heinikon vieressä. Ja en nähnyt tänne asti oikein tarkasti, mikä että joku iso lintu on siinä vieressä. Kävi sisältä hakkeen. Kiikarit. Kahani harakka hyppii siinä kissa ihan vieressä, niin puolen metrin päässä. Kissa on tässä heinikon laijassa ja hussii tassulla tänne heinikkoon. Arvasin saman tien, mikä on tilanne. Ei kun jopo tuosta terassin vierestä alla ja hirmuvauhdilla tänne. Kissa ei kun jatkaa sitä härkkimistä tänne. No niin, siinä oli se, mitä minä eppäilinkin. Heti kun näin tuolta kiikarilla, mitä tällä tapahtui. Kyy oli siinä. Keräällä ja suhis. Ei kun kissa härkkii tassulla sitä. Ja ei millään kissaa pois. On niin kiinnostunut kyllä siitä kyystä, että pieni kyy semmonen. Olisiko 30 senttiä. Pitkä ja aika ohut. Sitten piti tulla kepillä härkkiessä ja sain kissan kiinni. Sitten seurattiin sitä muutama tunti sitä kissaa sen jälkeen, niin ei sille. Ei se ollut sitä purru. Onneksi. Onneksi ei ollut sen nytten kissallekin, niin se osaa olla lääkärireissu. Yhden kerran on meidän sitä vanhinta kissaa misuva purut tassu. Lääkärireissuhan sitä tuli. Tassu turpus tuplakokoiseksi. Kunto heikkeni niin nopeasti, niin me eläinlääkäriin. Jotta lääkettä hän sille antoi ja muutamia tunteja se oli tiputuksessa siellä. Kyllä se siitä toipu, eikä sille mitään vaurioita ole huomattu, että sille olisi jäänyt. Se on kissa just semmonen, kun se kiinnostaa. Ja tassuhan ne yleensä kissaa purroo, kun tassullahan se sitä männöä härkkimään. No, tällä kertaa ei onneksi käynyt mitään. Anna saa riski olemassa kesällä, kun kissat pyörii päivät ulkona ja joskus yötkin. Ikinä ei tii. Se oli silloin se aikaisempi kissa, niin en tiedä miten pitkä aikaa sitä puremasta oli, mutta sisään kun tuli, niin huomasi, että nyt on vähän vaisu kissa. Sitten huomasi siinä etutassu turpos siinä ja on semmoista vähän kellertävää nestettä siinä. Tassun päällä. Ei kun kuljetuskoppaan kohta eläinlääkäri. Kyllä se eläinlääkäri sanoi, että ihan selkeästi kyypuru. Siinä oli sitä myrkkyä siinä tassun päällä vielä. On se kyy semmoinen.
pihassa. Mitäs nyt tuli matko? Ei siitä tullut 7 kilometriä. Arvelin, että olisi siitä tullut enemmän, mutta ei. Ei tullut enemmän. Hyvin pelas kaikki, ei mitään. No problem. Olla siellä taas jottaa kahalta. Joo. Kaikki pelas. Semmonen reissu se. Ajellaan taas kohe kirjeitä. Palataan asiaan. Ei kun morjesta.